Onneksi olkoon, Rokkikukko. Kiitos vaan paljon. No miltä tuntuu? Oikein hyvältä. Tai tavallaan myös paskalta, koska Jusu lähti nyt porukasta pois, joka oli kuitenkin mulle yksi läheisimpiä ihmisiä tässä hommassa. Mutta tää on kilpailu ja harmittaa kyllä Jusun puolesta tosi paljon. Että olisin toivonut, että hän olisi ollut vielä tässä mukana nelikossa. No millaiset ne muutamat viimeiset sekunnit siinä oli ennen kuin paljastui, että pääset jatkoon? Mitä ajatuksia oli? Oli vaan se, että mitä hittoa, että jompikumpi meistä nyt oikeasti joutuu jättämään tämän kilpailun. Ja mun mielestä niin kuin, oli vaan sellainen, että ei vitsi, tämä on niin väärin, että nyt niin kuin, tämä porukka hajotetaan. Ja ei mulla sen kummempia fiiliksiä ollut siellä. No sunnuntaina olette nyt tyttöjen kanssa eka kertaa yhtä aikaa lauteilla. Millä ajatuksella niihin mukaan? Siitä tulee kyllä mielenkiintoista ja saa nähdä minkälaisia. Mä en itsekään vielä ole ihan perillä, että mitä kaikki aikoo laulaa siellä, mutta niin en tiedä. Toivottavasti niin kuin kaikki menee hyvin ja sillä lailla, että nyt on taas niin kuin 8 ihmistä samassa lähetyksessä, niin nyt täytyy taas tehdä enemmän töitä erottuakseen. Ja no mikä sun valttikortti on nyt erottuaksesi vielä? No mun biisi tulee olemaan aika sellainen rempsä ja menevä ja tunnistettava myöskin klassikko biisi. Kuullaanko suomen vai ulkomaankielisenä? Englantia. Tuomarit tykkäs nyt, että nyt oli tunnetta ja tulkintaa mukana. Miltä se itse tuntui siinä lavalla, kun starttasit? No kyllä mä niinku ihan sain sen fiiliksen ja tunteen, minkä mä siihen halusin saada. Kiitos! Se tuntui hyvältä ja sai niinku olla sellainen spontaanisti, ettei tarvinnut miettiä, että mitä siellä lavalla tekee. Ei mitään, terve vaan. Terve, Retsi. Onneksi olkoon, Jerkka, sullekin jatkopaikasta. Miltä tuntuu? Niin, se on sellainen vähän kaksijakoinen, että samalla on vähän niinku surkea ja samalla on vähän niinku aika hyvä kiinni. Sä olit löytänyt semmoinen rauhan tuohon esiintymiseen ja sait tuomarilta siitä hyvää palautetta. Mikä fiilis silloin oli? No mä en kyllä sitä rauhaa löytänyt itse kyllä mielestäni, koska mun pulssi on varmaan 200, kun mä sitä vedin, mutta ei se mitään. Se näytti kuitenkin siltä, että sä niin, mutta lepäsit rauhassa. Se oli sellainen biisi, se oli tavallaan niin kuin tuttu biisi ja siinä oli tarina vähän niin kuin mitä kertoo, niin se oli helpompi lähteä sen mikkiständin takaa liikkeelle. Teillä oli kaikilla mikkiständi tänä iltana. Oliko se Eikä sovittu? Ollut. Eikö se ollut? Ei mulla ollut. Ei ollutkaan. Kaikkosen Retsillä ei. Se vaan jäi mieleen siitä Ville-valomaisuudesta. Joo, okei. Okay. Millä fiiliksellä, Jerkka, sä lähdet sunnuntaihin, kun tytöt on nyt samassa skapassa mukana, saman aikaan lauteilla? Mulla on muutenkin aika vaikea tässä ajatella tätä kilpailuasetelmaa koko ajan, koska tavallaan en mä niinku koe, että mä kilpailen täällä niinku, siis tavallaan mä kilpailen täällä myös itseni kanssa, että uskaltaa mennä tuohon ja antaa sen 150%. Ja kun kaikki on näin hyviä, niin tavallaan niin se on, niin kunhan se on meidän päätettävissä, eikä se ole kenenkään muun päätettävissä, että kuka voittaa tai kuka pääsee jatkoon, vaan ihmiset sitten näkee omat totoinen suosikkinsa sun muut, niin tavallaan niin kuin, me ollaan täällä vaan niin mun mielestä niin laulamassa ja ihmiset vaan päättää sitten, mistä dikkaa. Ja se, että vaikka tippusin seuraavaksi, niin mä jatkan silti tämän musahommaa. Varsinkin nyt. Ja kuitenkin kaikkella on vähän liian hyviä kavereita kilpailuaksemme niin keskenään. Niin, se asetelma on jotenkin niin hölmö. Kun tavallaan aamulla herätään, niin me ollaan vähän niin kuin veljeksiä kaikki. Ja sitten tämä päivä on kaikki, me ollaan niin yhdessä koko aika kuitenkin. No ootteko ehtinyt kotona käymään tai tavata läheisiä? Kyllä tuossa viime viikonloppuna saatiin pari päivää vapaata käydä vähän kotosalla. Kyllä mäkin olin. 2 yötä oli. Sai käydä oikein kävellä koirien kanssakin välillä ja olla kotona, mutta se on tietysti siinä pienessä ajassa saada se semmoinen kotivaihe päälle, niin se on vähän tietysti hankalaa, kun tietää, että kumminkin lähdetään taas takaisin tänne kisaan. Teillä on perheet molemmilla tukena hyvin. Miltä se tuntuu tässä vaiheessa? Mä en tiedä, tarviiko tuohon niin sanoakaan mitään. Siis kyllähän se totta kai se on niin kuin tosi iso juttu, että mullakin niin kuin molemmat vanhemmat tulee niin kuin tuolta Nastolasta asti katsomaan näitä. Silleen, että kun tämä on kuitenkin aika lyhyt juttu, mitä siis silleen, että kyllä mä ymmärtäisin sen, että jos ne tulisi niin kuin katsomaan tunnin keikkaa ja jaksaisi ajaa sen takia, mutta sitten toi 1,5 minuutin veto, niin sitten ne jaksaa silti tulla ajamaan. Ja sitten vielä äiti oli tehtailussa se hienon kyltin, missä oli mun kummipojan ja kissan kuva, niin
se lämmitti kyllä. Siellä se eturivissä loisti. Joo. Tavallaan se on siinäkin mielessä, että kun mullakin molemmat vanhemmat, isä ei nyt vietä, ne ole päässyt käymään, kun se asuu sen verran pitkällä, mutta niin tavallaan tämä on niin kuin heille tavallaan niin kuin vastapalvelus siis siitä, että kun on uskonut siihen, että ei mulla ikinä aina kumpikaan sanonut, että mitään kitaran soittoa ja mitään laulamista. Ei kumpikaan ikinä, vaan ne on aina tukenut sitä asiaa, että mä tarvin kielisetti junnuna siis. Sitten haetaan se kielisetti, että kitaran soitto jatkuu, että siis tavallaan se on niin kuin niille, että ne saa katsoa, että no niin, nythän se jätkä vetää tuolla, niin se on niin kuin niin kuin semmoinen, miksi sitä voisi sanoa? Raha on poikinut niin sanotusti. Niin, joo. Sijoitus on kannattanut. Hyvä sijoituskohde, joo. No onko tullut nyt yllättäviltä tahoilta yhteydenottoa, että onko kadoksissa olleet sukulaiset löytäneet taas teidät tai vanhat koulukaverit? Ei silloin. Siis sanotaan, että voi olla jotain semmoisia niin kuin koulukavereita, jotka niin kuin kumminkin on niin kuin tavallaan, että voi itse, että siis sillä ei ne lähesty sillä tavalla, että näin TV:ssä, vaan siis tavallaan kun ne on nähnyt telkkarissa, tavallaan tulee sellainen, niin kuin, sellainen, että voisi ehkä tavallaan soittaa joskus tai olla vähän yhteydessä. Ja kyllä tämä niin kuin tietyllä tavalla lähentää niin kuin semmoisessa suhteessa, että niin kuin semmoisetkin ihmiset, ketkä on vaikka niin kuin saattanut itse unohtaa myös ja sitten niin kuin toisikin päin, niin sitten ne, kun ne näkee, niin kuin, että tuolla toi kaveri on, niin TV:ssä sitten ottaa yhteyttä sillä lailla tosi spontaanisti, että niin kuin Leri tulee tarjoaa karkkia sieltä. Niin yksi. Vähän kyllä kiitos, pelit. Mä oon katsomaan, niin se on muut. Niin, mitähän mulla katosi ajatus tossa, kun toi poika tuli tuohon tarjoamaan suklaanamia, niin Mennään seuraavaan aiheeseen tai kysymykseen. Miten julkisuus, miltä se tuntuu tällä hetkellä? Teitä on kohdeltu aika hyvin vielä, pelottaako se? Ei se pelota, tai siis ainakaan omalle kohdalle, kun ei ole mitään suurempia luurankoja kaapissa. Ja en mä jotenkin usko, että mun mielestä se, niinku, se on osa tätä ja sitä voi käyttää niinku hyödykseen myös, kuin että se olisi niinku vihollinen. Että näin mä näen tämän. Siis tavallaan tämäkin on sellainen hauska juttu, kun itse olen katsonut aina kaikkia Guitar Worldia ja Soundia ja sun muuta lukenut kaikkia bändihaastatteluja, että vautsi, että pääsis joskus itsekin kiittää niitä ihmisiä ja kertoa niinku siitä, että kun ihmiset on tukenut ja näin päin pois. Siis tavallaan tässäkin tulee se, että jos on mediassa tavallaan läsnä hyvällä tavalla, niin meidän näitäkin tuossa sellaisen Annaa, se sanoo, että kun ei saa Annaa enää lukea rauhassa, kun pojan kuva on sielläkin. Tavallaan siinä on semmoinen, siis se nyt sanoisin, että jokilla, mutta en mä tiedä. Kun antaa sen aidon kuvan itsestään, niin silloinhan se on hyvää julkisuutta, kunhan se pysyy aitona myös se, niin kuin siellä median toisakin päässä. Kiitoksia teille pojat, kovasti onnea. Kiitos.